kaksi aivan uransa aloittelevaa koiraa ja sitten yksi jo veteraani iän saavuttanut koira. Kupista yksi matka lähtee Aces High. Aces High omistaa Miska Alexander R. Hillander. Aces High on juossut täällä kaupirilla 2,5 viikkoa sitten ja oli siinä lähdössä, jossa koirat saivat viehen kiinni. Aces High olisi juossut tuossa noin 19.20 tuloksen. Aces High. Kupista kolme VT Bertil omistaa Tilkka Virta Joula Saksen sekä Minna Leppänen. VT Bertil on jo veteraani-ikäinen. Lippet ja aloittaa tässä tämän kauden kilpailunsa. VT Bertil. Bertilin ennätys on kovaa luokkaa 18.29. Kupista 4 C.A. Vanda omistaa Hille Heikkilä. C.A. Vanda juoksee tässä uransa ensimmäisen VR-kilpailun. Se juoksi viime vuonna kyllä jo Vintikarleton kilpailussa ja pystynee tässä siinä 19 sekunnin pintaan. Lähtöön aikaa 2 minuuttia. Lähtöön aikaa 1 minuutti. Siellä kopitetaan. Kopista 1 Aces High, kopista 3 VT Bertil ja kopista 4 CA Vanda. Ja tässä nyt sitten veteraani VT Bertil yrittää vielä pitää nuoremmat Aces High ja CA Vandan takanaan. VT Bertil on lähdön ainoa uros. CA Vanda ja Aces High siis narttuja liha liikkeellä. Koppi alkaa. Pyötartin sieltä saa numero 4. Se on CA Vanda. Toisena VT Bertil, sitten Aces High. Taikka suoraan lopulla ollaan. Sea Vanda pitää se johtopaikkaa. VT Bertil alkaa sieltä nyt pikkuhiljaa nousta lähemmäksi. Sea Vanda sitten Aces High. Lopussa nyt tullaan. Sea Vanda pitää vielä johtopaikkaa. VT Bertil ajautuu sen ja ulos. Aces High maitsee sen ja Sea Vanda sitten. Kakkostilasta oli tiukka VT Bertilin ja Aces High kesken.